Moikka! Hei, tervetuloa taas uuden videon pariin. Tänään aiheena on luonnoskirjat, joka onkin taiteilijan paras ystävä. Kaikki taiteen harrastajat, jotka maalaa esimerkiksi semmoiselle kanvaspohjille, niin tietää, että tavallisesta kodista ei ole ihan helppo löytää niille kasvaville taulupinoille mitään järkevää säilytyspaikkaa. Mutta sen sijaan näiden luonnoskirjojen ja taidepäiväkirjojen säilyttäminen on huomattavan paljon helpompaa ja kivempaa, ja näiden niinku selaileminen on hämmästyttävän suuri ilo. Niin sen takia niinku ehdottomasti, jos ei sulla vielä ole luonnoskirjaa, kannattaa semmoinen hommata ja sitten ottaa siitä ilo irti. Ja nyt on just oikea hetki puhua näistä luonnoskirjoista sen takia, että ne on tällä viikolla nytten Arteliessa 20% alennuksessa. Kaikki luonnoskirjat, mutta myös kaikki lehtiöt, joista voi sitten halutessaan tehdä myös luonnoskirjoja. Ja tästä johtuen niin sain ja pyysin oikeastaan Arteliesta läjän luonnoskirjoja testiin senkin takia, että kun mulla on se taidepäiväkirjan taikakurssi, niin multa aika usein kysellään, että no mitä mä suosittelen. Ja mä oon käyttänyt iät ja ajat, tai no ei nyt iät ja ajat, mutta pitkään kuitenkin lähinnä pelkästään melkein sekä mun itse tekemiä, että sitten näitä Taalensin Art Creation luonnoskirjoja, joka on siis loistava valinta. Näitä myös saa Arteliesta. Näissä on tosi hyvä hinta-laatusuhde, mutta sitten mä ajattelin, että olisi kiva perehtyä vähän muihinkin, että mä en ole tällä hetkellä kovin hyvin niin kuin kartalla siitä, että mitä kaikkea on saatavilla. No, nyt mä olen paremmin, koska eilen tein suuren luonnoskirjatestin ja testasin 5 erilaista eri hintaluokan ja sitten eri tarkoituksiin soveltuvaa luonnoskirjaa. Ja nyt mä näytän tämän testin tulokset ja maalaillaan ja piirrellään yhdessä näihin kaikkiin ja otetaan selvää, että mihin nämä oikein tai. Mutta ennen kuin mennään siihen, niin sanon vielä, että sun kannattaa katsoa tämä video loppuun asti, koska että kun sulla on se uusi luonnoskirja, niin sitten voi tulla vähän sellainen hankaluus, no mitä mä sinne nyt teen ja miten mä pääsen alkuun. Niin mulla on sulle hyviä uutisia. Ystävänpäivänä järjestän semmoset kaikille avoimet taidetreffit, jossa sitten piirrellään yhdessä. Ja vaikka et ois ikinä piirtänyt mitään tai vaikka olisit koulussa viimeksi piirtänyt, niin pääset alkuun. Ja mä itse asiassa lähetän jo ennen niitä treffejä sulle sellaista niin kuin inspiroivaa materiaalia. Näytän kädestä pitäen, miten sä pääst silleen rennosti ja hauskasti siinä piirtämisessä alkuun. Ja sitten siellä treffeillä on esimerkiksi arpajaiset, jossa arvotaan taidetarvikkeita. Katso tämä video loppuun asti, koska lopussa mä paljastan sulle, miten sä pääst mukaan. Ensimmäinen todella mielenkiintoinen vaihtoehto on tämä Taalensin Sakura-luonnoskirja, koska tämä kuuluu myös tähän todella edullisten luonnoskirjojen kategoriaan, eli normaali hinta 9,90 ja nyt sillä 20% alennuksella 8 €. Ja tämä on tarkoitettu. Tai aloitetaanpas tästä, että tässä on siis 80 sivua ja 140 grammasta paperia, happovapaata. Ja sitten täällä sanotaan, että on varsinkin musteelle, kynille, noille esimerkiksi puuväreille, öljypastellille ja liidulle hyvä. Ja just tuolle hiilelle hyvä. Ja katsotaanpas, tämä on todella mielenkiintoinen tuttavuus just ton hintansakin takia. Tämmöistä saman väristä, kermanväristä paperia kuin tässä toisessakin, vai onko tämä saman väristä? Vedetään tässä. On sama kerman sävy kuin tässäkin, mikä on tietysti tavallaan harmi, koska sitten jos ei olisi, niin sitten voisi ne, jotka kaipaa edullista ja valkoisia sivuja, niin voisi sitten ottaa tämän käyttöön. Sivut on selkeästi tuntuu niin kuin, kyllä hämmästyttävän samalta nämä sivut kuin tässä. Ja yksi mikä on tosi tärkeä juttu on se, että tämä aukeaa tai testataan aukeako, mutta luonnoskirjan on todella tärkeä aueta kunnolla ja näyttää aukeavan. Ja silleen, että se pysyy myös auki. Ja kyllä näyttää toimivan todella hyvin tässä suhteessa. Ja koko on myös kiva. Ja sitten tää on kiva, kun tässä on tää kumilenkki. Vaikuttaa mainiolta. Nyt testataan. Mä aloitan
vähän testaamalla alkoholitussia ja sitten akvarellia, koska akvarellia mä tykkään käyttää. Ja alkoholitussien kanssa on aina sama ongelma, että se menee aina läpi. Ja sitten mä kokeilin vähän myös puuvärejä. Ja tosiaan alkoholitussi menee läpi, mutta kaikenlaiset kynät toimii tässä hyvin ja jopa akryylimusta. Sitten mä siirryn tuohon akryyliväriin ja testailen akryyliväriä. Ja sekin näyttää toimivan tässä aivan mainiosti. Ja jos sua kiinnostaa toi mun purkkisysteemi, niin edellisellä videolla on siitä puhe. Sitten mä testaan ihan, laitan ihan siis gessoa tohon ja vähän akryylimustetta ja suihkin vettä. Ja katon, mitä tapahtuu, kun tulee enempi märkyyttä. Ja sit mä vielä lättää tommosen kollaasipalan siihen. Sellaisena loppulauseena tästä kirjasta mä sanoisin, että tää on mainio. Niiden Adrianson kirjojen tapaan, niin mainio kirja. Ja itse asiassa mä en kyllä, tää muistuttaa hyvin paljon sitä Art Creationia. Mutta tykkään tästä koosta. Mä en muista, sitä ei taida olla tämmöisessä koossa esimerkiksi tämmöistä niinku landscape-juttua. Tää on siinä mielessä kiva lisä. Ja sitten olin kyllä hämmästynyt siitä, että tää niinku tämmönen gesso kollaasi juttukin toimi tässä näin hyvin. Kyllähän tää tietenkin kupruilee vähän tää paperi, mutta luonnoskirjassa se on mun mielestä ja taidepäiväkirjassa ja semmosessa, niin ei ole mikään ongelma. Että todellakin hintansa väärti. Ja sitten yksi, mitä en muistanut aluksi sanoa, on se, että sitten se on vielä tämmönen kynäpidike. Mainio hankinta. No sitten toinen tämän edullisen kategorian kirja, joka on tarkoitettu nimenomaan akvarellille. Ja nyt vaihdetaan siis valmista ja siirrytään Gansonin luonnoskirjoihin. Ja tämän oikea hinta on 13,90, mutta nyt sillä 20% alennuksella hinnaksi jää vähän päälle 11 euroa. Ja tässä on tämä koko mun mielestä kiva. Se on melkein sama kuin tämä mun vanha työjuhta, mutta just pikkusen isompi. Eli tämä tuntuu tosi kivalta tämä koko. Ja sitten, koska tämä paperi on tämmöistä paksumpaa, selkeästi tukevampaa, niin sivuja on tietysti vähän vähemmän. Ja tässä on kanssa kumppari. Ja se, mikä tässä heti kun tämän ottaa käteen, niin mihin heti huomio kiinnittyy, on tämä kansi, joka tuntuu ihanalta. Tämä on tämmöinen ihan matta ja tämmöinen vähän kuin kumimainen tai semmoinen tosi kiva tämä tuntu tässä kannessa. Tämä on tosiaan vesiväri akvarelli kirja ihan. Ja sitten aina kun on graduate, niin se tarkoittaa siis just tämmöistä vähän niin kuin opiskelijalaatua. Nyt testataan seuraavaksi tätä. Ja sitä ennen vielä, ennen kuin käydään tosi toimiin, niin aukeaa. Aukeaa hyvin kyllä, mutta koska tämä on tämmöistä jäykempää tämä paperi, niin ei pysy samalla tavalla ihan auki kuin toi äskeinen. Nyt vaatii vähän enemmän. Ja sitten tässä voi tietysti käyttää, ja mä käytänkin aina yleensä sitten klipsiä silloin, kun on, jos rupeaa tuntumaan siltä, että se ei ärsyttää se, että se ei pysy ihan auki. Mutta sitten sutimaan. Itse asiassa yksi juttu vielä pitää tästä sanoa, mikä on tässä oikeastaan aika kivalta tuntuva ominaisuus on se, että tässä on niinku kahta eri karkeutta. Tässä on sekä sileetä että sitten tämmöistä puolikarkeata pintaa. Ja se tosiaan täällä on osa, on tämmöinen, tässä on vahvempi tämä tekstuuri. Se ei tietenkään tässä kamerassa nyt näy. Ja sitten osa sivuista on sileempiä. Ja se on todella kiva idea mun mielestä, koska sitten pystyy niin kuin jatkuvasti vertaamaan sitä, että kumpi sopii itselle ja mihinkin aiheisiin ja millekin välineille paremmin. Itse tykkään tästä ideasta kyllä. Sitten tämä testi, mä aloitan taas akvarelliväriä. Nyt mä käytän niinku tuosta pientä siveltä tai ohutta sivellintä piirtämiseen ensin. Ja sitten mä rupean levittelemään tuota akvarelliväriä. Ja noin on muuten roosa akvarellit, ukrainalaiset, mitkä mulla on tuossa. Ne mä sain myös nyt testiin, koska kaipaan semmosia edullisempia värejä myös, joita voisin suositella. Ja tässä on tämä sileä paperi. Tai sileä kohta täältä kirjasta, niin tämä toimii näiden akvarellien kanssa aivan mainiosti. Ei toki samalla tavalla kuin joku semmoinen puuvillapaperi, mutta ihan ok kuitenkin. Sitten mä testaan tuolle karkealle puolelle, että miten se akvarelli siinä toimii. Ja siinä se ei valitettavasti toimi ihan yhtä kivasti. Se on, liimaus tuntuu aika kovalta siinä pinnassa ja sitten siinä on toi tommonen niinku kennomainen rakenne, josta mä en kauheasti tykkää.
No sitten kynät ja varsinkin akryyliväri toimii tässä hämmästyttävän hyvin tässä karkealla pinnalla. Eli tähän on todella kiva maalata akryylillä. Ja sitten mulla on tuossa toi vesiliukunen Albrecht Dürer Magnus kynä, jota mä myös käytän sitten yhdessä ton akryylivärin kanssa. Ja tää toimii hyvin. Sitten lopuksi vielä tällainen gesso- ja mustetesti. Eli ensin gessoa ihan reilusti siihen pintaan ja sitten akryylimustetta ja vähän vettä sinne tänne. Niin, semmoisena lopputulemana tästä mä sanoisin, että tämä on hintansa väärti. Tämä karkea puoli, niin siinä on tosiaan tämmöinen niin kuin vähän hunajakennomainen, aika niin kuin selkeä tämä rakenne. Ja jotenkin mä en ihan kauheasti tykkää tästä. Ja nimenomaan akvarellilla on semmoinen, mistä mä en oikein hirveästi välitä. Tämä tuntuu niin kuin semmoiselta aika kovalta liimalta tässä. Ja se akvarelli ei niin kuin varsinkaan tälle karkeammalle puolelle, niin se vähän niin kuin jää kellumaan tähän pintaan, jos on paljon vettä. Se on mun mielikuva. Sen sijaan tällä sileämmällä puolella niin se akvarelli toimii kivasti. Tässä kävi nyt tämmöinen tapaturma, jonka kohta selitän tarkemmin, mutta siis tämä sileä puoli niin toimii akvarellilla musta hintansa nähden hyvin. Se kova liima, joka akvarellilla tällä karkealla puolella ei ole niin kiva, niin sitten taas toimii erittäin hyvin akryylillä. Eli akryylillä oli tähän karkealle puolelle musta kiva maalata. Ja se jotenkin toimii semmoisen vähän niin kuin pohjusteena tää. Eli akryylille todella kiva. Ja tämmöiselle niin kuin tämän tyyppiselle sekatekniikalle. No sitten tämmöiselle oikein märälle sekatekniikalle. Gessoa ja mustetta ja vettä paljon ja muuta. Niin sitten kävi tosiaan tällä tavalla, että se meni tää vesi läpi täältä. Ja levisi tänne toisillekin sivuille. Mua ei tämmönen haittaa, koska kun mä tätä esimerkiksi tämän tyyppistä teen, niin se on mulle niin kuin harjoitusta, jossa mä harjoittelen. Niin ei se nyt ole mikään valtava vahinko, jos käy näin. Päinvastoin joskus saattaa, niin kuin tässäkin tapauksessa, vähän siinä hilkulla, koska tästä ei tullut mikään mestarityö, että onko se jopa kiva, että tuli tommonen vahinko. Ja sitten kyllä se vähän, niin kuin, että jos ihan näin paljon käyttää vettä, niin sitten näkyy täällä jossain muuallakin, mutta mä ei haittaa tämmönenkään. Mutta kun tää on niin paksua tää paperi, niin sitten tää sidos on väistämättä vähän, tai en mä tiedä, onko se väistämättä, mutta siis tästä se johtuu, se, että se vähän vuosi tonne. Mutta tähän hintaan, ja sitten jos käyttää tätä silleen, niin kuin tämä on varmaan tarkoitettu käytettäväksi tämän tapaiseen, niin semmoiseen se toimii hyvin. Ja sitten jos sä esimerkiksi tykkäät maalata sekä akvarelleilla että akryyleilla, niin sittenhän tämä on mitä mainion kirja, kun sä voit tehdä joka toisen aukeaman akvarellilla ja joka toisen aukeaman akryylillä ja tämmöisellä niin kuin sekatekniikalla. Seuraavana vuorossa kanssa on niin tämmöinen Multitechnic Mixed Media -kirja, jossa on tämmöinen samanlainen ihana matta kansi kuin siinä äskeisessäkin. Ja sitten yksi, mikä on tässä ihan mahtava juttu. Mä ihmettelin, että miksi tää tuntuu tää koko niin kivalta. Ja sitten huomasin, että kun tässä on tää mun A4-kokoinen Talensin tää Art Creation, jota mä oon käyttänyt siis ihan, tai käytän tosi paljon. Ja jonne muuten mä justiin eka kertaa kokeilin painaa gellilevyllä suoraan tänne, kun meillä on tuossa ateljeessa gellipileet tässä lähiaikoina, niin ajattelin ruveta testaamaan erilaisia gellitekniikoita, testailin uusia siveltimiä ja semmoista. Tämä on A4-kokoinen ja periaatteessa jees, mutta nyt kun tämä on ihan pikkusen tähän suuntaan lyhkäsempi ja ihan pikkusen pidempi tähän suuntaan kuin tämä, niin se tekee sen, että vaikka se ero on tavallaan mitattoman pieni, niin tämä mittasuhteet on just ratkaisevasti erilaiset. A4:ssa on nimittäin jotain tympeetä niissä mittasuhteissa. Mä en tiedä, mistä se tympeyden vaikutelma tulee, mutta heti kun tässä on tosiaan näin pieni ero kumpaankin suuntaan, niin se vaikutus on tosi iso ja tämä on niin kuin aivan ihana tämä koko. Ja sitten tämä aukeaa. Tässä on ohkaisempaa paperia kuin siinä äskeisessä ja varmaan just siitä johtuen tämä pysyy todella hyvin auki. Tässä on siis 72 sivua ja 200 grammasta paperia ja sitten vaan taas sutimaan. Ja taas, että mä unohdan, niin mä testaan eka alkoholitussia, joka menee tästäkin tietysti läpi. Ja sit mä vaihdan akvarelliin ja rupean piirtämään ikään kuin tuolla akvarellilla. Ja testaan, miten toimii akvarelli tässä.
ja ihan mainiosti tuntuu toimivan. Ei tietenkään taaskaan samalla tavalla kuin semmoisella oikealla kunnollisella akvarellipaperilla, mutta yllättävän hyvin. No sitten mä vaihdan akryyliin tässä samassa työssä. Mulla on kädessä tuonne pieni nukke, että käytän mallina. Ja akryyli myöskin tuntuu miellyttävältä tässä. Ja semmoiselta, niin kuin, että tähän on helppo maalata. Eli tämmöiseen sekat-tekniikkaan, niin kuin luvattiinkin, niin tämä tuntuu toimivan mainiosti. Ja taisin jo sanoa, mutta sanon uudestaan, että näistä akryyleistä oli puhe mun edellisellä videolla. Hei, tässä välissä mun on pakko sanoa pari sanaa myös näistä siveltimistä, koska Arteliassa on nyt, jos sä katsot tätä ihan tuoreeltaan sunnuntai-iltana, niin vielä sunnuntai-iltana on alennuksessa, 20% alennuksessa siveltimet. Ja sinne on tullut nyt joku aika sitten näitä Eskodan siveltimiä. Ja mulla on siis vanhastaan ollut näitä Eskodan matkasiveltimiä, eli nämä kaikki on mulla ollut ennestään. Ja nämä on kyllä ihan huippuhyviä siveltimiä. Eskodan valmistaa montaa eri mallia ja monista eri materiaaleista, niin tätä versatiilia esimerkiksi on nyt tullut Arteliähen. Ei tosin näitä matkasiveltimiä, mutta muita malleja. Sitten mulla on täällä yksi näädänkarvanenkin joukossa. Mutta sitten mulla ihan uusia on nyt nämä kaksi, jotka just sain muutama päivä sitten. Ja toinen on siis tämmöinen pitkäkarvanen Rigger Ultimo on tämä malli. Ja tässä on tämmöiset tosi pitkät karvat. Ja sitten toinen on taas ihan super pieni. Mä ensin kun mä näin tämän, mä ajattelin, että no tällä mä en tee kyllä yhtään mitään, mutta tästä onkin kovaa vauhtia tulossa mun ihan lempisivellin. Tässä on puolestaan ihan tosi lyhyet noi karvat ja tää on Perla-sarjaa ja tämä on tosi ihmeellinen sivellin. Ja yksi, mistä on tosi innoissani, koska taidepäiväkirjajutuissa ja muutenkin, niin on kiva välillä myös kirjoittaa siveltimellä. Ja tämä on siihen aivan täydellinen sivellin. Mä näytän. Kirjoitan siis nyt tällä akvarellivärillä tähän nyt jotain. Vaikkapa, että nyt on lauantai. Ja mikä moneskohan päivä tänään mahtaa olla? Ihan säkällä vedän, että olisiko 12. päivä. Tammikuuta. Niin tää on ihan niinku sivellin tussi kädessä. Tää on niinku yhtä aikaa pehmeä ja jämäkkä ja sit kun ne on lyhkäiset noi karvat, niin ilmeisesti se tekee sen, että tätä on niinku todella helppo hallita. Ja yksi, mitä en pysty nyt testaamaan, koska mulla ei ole emulsiota eikä mulla ole valkoviiniä, mistä mä sitä nyt tekisin. En pysty testaamaan nyt Temperan kanssa, mutta ikonimaalarina, niin tää on todella kiinnostava sivellin myös. Niin kuin ikonimaalausta ajatellen. Ja ylipäätänsä jos mitä tahansa, akvarellia, kuassia, mitä tahansa, pitää siis tehdä jotain semmoista niin kuin tarkkaa hommaa, niin tämä on siihen todella fantastinen sivellin selvästi. Ja sitten just kirjoittamiseen ja kaikkeen. Ja sitten jos on jotain semmoista pientä, pitää sulattaa värejä toisiinsa, niin tämä on siihen myös. Kun tämä ei ole ihan, tämä on niinku pehmeä, mutta kuitenkaan ei semmoinen niinku lötköpehmeä, niin kuin joku orava esimerkiksi on. Tämä on ihan ihmeellinen sivellin. Mä haluan ehdottomasti, näitä on siis nyt tuolla Arteliassa, tämä on koko 2, eli koko 2 on tosi pieni. Sitten sitä on vielä koko 0, jossa varmaan ei ole montaa karvaa, mutta myös semmoisen aion just niin kuin ikonimaalausta silmällä pitäen itselleni hommata. Ja sitten oli muistaakseni koko 6, niin sen tilaan ensitilassa, koska ihan todella fantastinen sivellin. Ja sitten tämä on keinokuitua. Mä itse asiassa teen näistä Eskodan siveltimistä, kun mä ehdin näihin vielä vähän paremmin perehtyä, niin teen näistä erillisen videon. Kun Eskodan nimenomaan, sillä on noita todella laadukkaita aitoja siveltimiä, mutta se on kunnostautunut just näiden laadukkaiden keinokuitusiveltimien kanssa. Niin silloin kun on keinokuitua, niin silloin jotenkin tuntuu, että sitten voi käyttää jopa akryylin kanssa. Esimerkiksi tätä, niin kuin äskenkin tuossa taisin käyttää vähän myös akryylin kanssa, niin tuntuu, että se
niin kuin on helpompi puhdistaa tai jotenkin se tuntuu turvallisemmalta. Ja koska hintakaan ei ole samanlainen kuin semmoisessa aidossa siveltimessä. Sitten mä testaan näitä mixed media-ominaisuuksia ihan vaan liimaamalla tähän pari kollaasipalaa tämmöisellä Tinderillä, niin sitten tulee vähän sellaista tuntumaa just tämmöiseen tyypilliseen mixed media -lähestymistapaan. Ja niin kuin näkyy, niin tästä kosteuden vaikutuksesta se tietenkin vähän tolleen käpristyy toi paperi. Mutta paperilla on niin sanotusti aika hyvä muisti, että sitten kun se kuivuu, niin sitten se usein oikenee. Tuohon on tämmönen näkkileipä paketista leikattu taalaimaa hevonen muistuttamaan siitä, että syön niinä enemmän näkkileipää kuin pullaa. Ja ei näy mitään täällä toisella puolella. Eli sanoisin, että tämmöiseen perus niin taidepäiväkirja ja mixed media -hommaan, niin varmaan ihan kelpo kirja tämä. Semmoinen niin kuin hyvä yleisjuttu. Ja tämä on aina yhtä ilahduttavaa, kun on joku, missä toimii toi niin kuin kaikki silleen tasaisen hyvin tuntuisi toimivan. Testataanpas vielä vähän näitä akryyleitä ihan vaan tolleen, kun tuossa äsken oli niin pieniä määriä. Otetaanpas täältä nyt vähän. Isommassa mittakaavassa. Kyllä näyttää olevan helppoa. Ainakin ihan ensi tuntumaa, että ihan mukavalta tuntuu akryylin kanssa. Edelläänkään hämmästyttävän vähän niin kuin kupruilee täältä toiselta puolelta. Vaikka on siis ohuempi paperi kuin se äskeinen selkeästi. Tästä taas sitten vielä akryylimustetta. Tulipas hyvä sävy tosta. Sanoisin, että soveltuu taidepäiväkirjatarkoituksiin ja tällaiseen just mixed mediaan. No nyt kun siinä on enempi tuota maalia ja se on märempi, edelleenkään se ei niin kuin näy täällä puolella juuri ollenkaan, mutta nyt se niin kuin selkeästi kyllä elää tää paperi tässä, mutta ei se haittaa. Ja sitten vielä kynätesti. Akvarellikynä. Tästä näkyy, että tässä on tää pintarakenne tämmönen, että tässä on vähän rakennetta. Kun siihen tulee tommoista, mikä on hyvä mun mielestä ainakin. Ja sitten vahaliitu. Siinäkin näkyy selvästi toi pintarakenne kyllä. Eli vaikka tää tuntuu niinku tosi sileältä, se onkin muuten hämmentävää. Tuntuu tosi sileältä tää paperi, niin siinä on yllättävän niinku esimerkiksi liidulla tai puuverilla, niin kokeillaan ihan tavallista jotain puuveria. Tässä on polykromos. Sama juttu tietenkin. Mutta hyvin toimii puuväri tässä. Tai on siis mun mielestä kiva, kun tässä on tätä pintarakennetta, mutta sitten kuitenkin, ja sitten tämä tarttuu tähän jotenkin niin kuin hyvin tämä puuväri. Eli vaikuttaisi olevan just sitä, mitä lupaa, eli tällainen yleiskirja käy vähän kaikelle. Sitten on jäljellä vielä kaksi tämmöistä niin kuin premium-luokan kirjaa. Ja toinen on tämmöinen niin perinteinen sketchbook, niin kuin piirtämiseen enempi tarkoitettu ja semmoiselle ehkä vähäiselle akvarellille. Ja sitten toinen on tämmöinen parasta mahdollista laatua oleva akvarellikirja. Ja aloitetaan tästä piirustuskirjasta. Tässä kyllä sanotaan mixed media, mutta se tarkoittaa siis sitä, niin kuin täällä sanotaan, että kynät ja muste, dry media, kaikki kuivat välineet ja sitten light wash tarkoittaa siis semmoista kuin maltillista akvarellin tai guassin tai semmoisen käyttöä. Ja mä testaan tätä nyt, tänne ei ole siis mitään järkeä mitään gessoa ruveta sutimaan eikä mitään semmoista, mutta testaan tätä justiin niin vähän kynillä ja sitten vähän huiskin sekaan akvarellia ja sitten kokeilen myös vähän tuota akryyliä. Ja tää on siis Amerikassa tehty Stillman & Byrne ja niillä on monta eri sarjaa. On alfa, beta, epsilon, zeta, gamma, delta
ja Nova. Ja tää on nyt tämmönen Epsilon. Ja nää vaihtelee nää eri sarjat sen mukaan, että kuinka paksua paperia ja mikä se pintarakenne on. Ja tää on nyt tämmöstä nimenomaan ihan sileitä paperia. Ja sitten mulla on vanhastaan tämmönen yksi Alfa-kirja, joka on siis toi. Eli saman paksusta paperia, mutta tässä on tämmönen vähän niinku karkeampi pinta. Ja mä itse asiassa sinne eilen justiin testasin näitä roosa-akvarelleja, tein vähän karttaa tänne. Ja tää on aika ihanaa paperia kyllä, tämäkin. Niin nyt testataan sitten tätä Epsilonia. Ja tää on nyt hyvässä tarjouksessa. Tän normaalisti maksaa tämä koko 25,90, niin nyt sitten sillä 20% alennuksella hinnaksi jää 20,70. Ja tässä on 46 sivua ja tämä on tämmöinen 14x21 senttiä tämä koko. Ja sitten tämä on tämmöinen niin pehmeäkantinen. Tämä on niin kiva. Tämä on tämmöinen kooltaan siis lähellä tätä mun vanhaa, mutta justiin vähän isompi. Joka suuntaan, varsinkin tähän suuntaan vähän isompi. Vaikuttaa todella kivalta tämä koko. No tässä jotenkin tämä laatu jotenkin tuntuu kyllä tässä. Tässä on myös kivat nämä. Kannet on miellyttävän tuntuiset ja just sopivasti niin kuin sellaiset mukavan taipusat, mutta kuitenkin riittävän jämäkät, että sitä tätä pystyy siis silleen kädessäkin tälleen pitämään ja piirtämään. Pyöristetyt nuo kulmat ja tämmöinen niin kuin neutraali valkoinen, miellyttävän neutraali valkoinen paperi. Ja sitten tämä aukeamistesti. Tuntuu tavallaan ensin, että aukeaa vähän nihkeästi, mutta sitten kun oikeasti aukaisee sen, niin aukeaa kuitenkin hyvin, riittävän hyvin. Ja nämä mittasuhteet on niinku miellyttävät. Ja tänne tosiaan ei nyt mitään gessoa kannata ruveta sutimaan. Varmaan voisi sutiakin, tuntuu jämäkältä nämä paperit. Mutta mä en näe siinä niinku järkeä. Eli semmoinen massiivinen sekatekniikka ja gessolla läträäminen ja kollaasihommat ja muut, niin ne kannattaa tehdä vähän toisen tyyppisiin kirjoihin. Tätä kannattaa käyttää siihen, missä tämä on parhaimmillaan, eli semmoiseen piirtämiseen ja maalaamiseen, siis niinku semmoiseen kevyen akvarellijuttuun. Nythän tässä pääsi käymään sillä tavalla, että mä en muistanutkaan painaa play silloin, kun mä rupesin tätä tekemään. Sen sijaan mä oon tämän kuivatteluvaiheen, välikuivattelun tässä tullut kuvanneeksi. Mutta aloitin kynillä ja jatkoin vähän vesivärillä. No sit mä jatkan justi akvarellilla ja tuolla perlasiveltimellä tuommoisia pieniä yksityiskohtia. Ja jatkan tota vähän. Ja tässä vaiheessa ei vielä huomannut, että toi vasen poski on aivan todella outo. Tai meistä katsottuna vasen. Eli hiukset on niinku väärässä paikassa, mutta sitten korjailin sitä myöhemmin. Ja kaikenlaisilla kynillä erityisesti, kun tämä on ihan sileä tämä pinta, niin erityisesti kynät toimii tässä ihan todella hyvin. Nyt mä vielä testaan uudestaan, kun musta tuntui äsken todella erikoiselta se, miten toi akvarelliväri tässä käyttäytyi. Eli vaikka tämä ei ole varsinainen akvarellikirja, niin ei ollut noista monet muutkaan, mitä mä äsken testailin. Ja nyt vielä erikseen oikein kokeillaan, että miten tämä akvarelliväri tässä oikein käyttäytyy. Näköjään tolle, jos on kastelee ensin tuon paperin, niin sitten aika kivasti. Tosin se jää tähän niinku jotenkin tuntuu jäävän tähän pintaan. No entäs sitten, jos ottaa täältä vaan väriä. Otetaanpas nyt vaikka tuolta oliivivihreätä. Niin se tälleen jännästi tässä pyörii tässä pinnalla. Tähän pystyisi kyllä tämmöisellä varsinkin. Nämä on ihania nämä Eskodan siveltimet muun muassa siitä, että nämä niin kuin laatusiveltimet aina niin tekee tosi tämmöisen terävän kärjen. Niin tällähän kyllä pystyisi tähän. Tätä voisi käyttää niin kuin akvarellilla piirtämiseen tätä varmaankin tätä luonnoskirjaa. Ja sitten just se, niinhän tuolla siis sanottiinkin, että light washes. Ja sitten kokeillaanpas justi, jos rupeisi piirtää niin kuin tällä perlasiveltimellä. Vaikka nyt tähän tämmöistä elefanttia.
jutut toimii kuin unelma. Sitten mä testasin tuommoista tavallista tussia, sekin toimi hyvin. Ja puuvärikin toimii hyvin. Eli kaikki kynät toimii tosi hyvin. Sitten mä näytän vielä, että tätä mä en nyt kuvannut tätä maalausprosessia, mutta se oli nopea. Maalasin siis akryyleillä vielä yhden testin ja se sujui hyvin. Eli tää on, tuntuu olevan, ei siis mitään täällä toisella puolella näkyvissä. Tuntuu olevan siis akryylille mainio alusta tämä paperi. Eli semmoisena loppulauseena sanoisin, että kaiken kaikkiaan tässä on kyllä semmoisen niin kuin premium-kirjan tuntu. Akvarellin kanssa ei ole parhaimmillaan, mutta sitäkin voi täällä niin kuin käyttää. Mutta kaikkien kynien kanssa vahaliitu siis suorastaan sulaa tähän paperiin. Samoin varmaan jos tykkää käyttää mitä tahansa niin kuin tusseja, niin tussit toimii ihan sika hyvin, puuvärit. Eli kaikkien kynien kanssa on varmaan ihan loistava. Ja sitten, niin kuin sanottu, niin akvarelliakin voi kyllä käyttää täällä osana. Ja sitten yllättävän hyvä oli akryylin kanssa, mikä oli vähän tavallaan yllättävää. Sitten on sokerina pohjalla jäljellä vielä yksi, eli tämä Haanemyylen akvarelliluonnoskirja, joka on nyt sitten huippu. Tämä on nimittäin 100% puuvillaa nämä sivut ja hintakin on tietysti sitten sen mukainen, mutta nyt just tämmöisten alejen aikaan on just se hetki, kun sitten ehkä raskii satsata tämmöiseen kunnolliseen. Tämmöisissä kalliissa luonnoskirjoissahan on tietysti aina vähän se haaste, että voi käydä silleen, että sitä ei meinaa millään uskaltaa käyttää ja ottaa käyttöön. Mutta siihen pitää sitten vaan keksiä joku ratkaisu. Ja tämä on siis kylmäpuristettu, eli puoli karkea 250 grammanen paperi. Mulla ei ole itse asiassa Haanemyylen papereistakaan kokemusta. Mä oon ollut vähän sellaisia Fabriano ja Aatses-tyttöjä tähän mennessä. Aukee täydellisesti, täysin flätiksi. Paitsi sittenkin kun on täällä keskemmällä, niin sitten tarvitaan pikkusen mahdollisesti jotain klipsiä tuonne. Ja mitähän mä nyt uskallan sitten ottaa tämän käyttöön. Mä taidan tehdä sillä tavalla, että mä jätän tämän ensimmäisen, no ainakin tämän, mutta myös tämän aukeaman tyhjäksi. Aloitan tästä. Tästäkään mikään mestariteos, mutta kyllä tämä on aivan tietenkin niin kuin akvarellimaalauksessa tämmöinen oikea 100% puuvillapaperi on ihan omassa sarjassaan. Eli sitä ei voi verrata mihinkään ja jotenkin välillä tuntuu, että ehkä paperi on lopulta akvarellimaalauksessa se kaikkein olennaisin asia. No niin, kylläpä tuli maalailtua yhden päivän aikana. Ja nyt muutama asia vielä, mikä pitää muistaa tässä lopuksi sanoa. Eli ensimmäinen asia on se, että monista näistä luonnoskirjoista on olemassa eri kokoja. Ja se onkin yksi asia, mikä sun pitää ratkaista, että minkä kokoisen sä hankit. Ja molemmissa on hyvät puolensa. Eli tämmöinen pienempi on tietysti niin kuin kevyempi kantaa mukana ja voi tuntua aluksi semmoiselta turvalliselta, varsinkin jos on aloittelija. Mutta käytännössä itse asiassa ison tekeminen on usein vähän niin kuin jotenkin helpompaa kuitenkin. Eli molemmissa on puolensa. Ja sitten toinen asia on se, että musta ihmisellä on hyvä olla sekä edullista että arvokkaampaa tarviketta. Eli sen edullisen, että jos sulla on niin kuin edullista paperia tai edullinen luonnoskirja, niin sinne tietysti on tosi paljon helpompi rohkeasti ryhtyä vaan tekemään. Sitten jos sulla on joku tällainen luksuskirja, niin kuin tämä Haanemyyle esimerkiksi, niin tällä ei yksin pärjää, koska ei uskalla sitten. Eli tämän rinnalle tarvitaan niin kuin jotain, sitä voi ostaa vaikka marketistakin, mutta jotain edullista. Mutta sitten tämän anti on tavallaan siinä, että no tämmöinen laatu aina ilahduttaa ihmistä. Että mä en usko, että kukaan, joka on tämmöisen itselleen hankkinut tai jonkun vastaavan niin kuin tosi ylellisen luonnoskirjan, niin koskaan katuisi, että voi tulipa hankittua, miksi tuli hankittua tämmöinen. Vaan kyllä se sitten niin kuin
siitä saa tosi paljon iloa kyllä, mutta sen rinnalle tarvitaan semmoista niin kuin lämmittelymateriaalia. Ja sitten muista käyttää sitä koodia. Laitan sen tähän näkyviin. Ja sitten mä laitan tänne kaikki nämä, mistä tässä on ollut puhetta, siveltimet ja nämä luonnoskirjat, niin mä laitan tuonne alas linkkeihin niin kuin suorat linkit, mistä pääset täsmälleen näihin. Ja sä saat siis ne linkit näkyviin. Tässä tämän videon alla näkyy niin kuin kuvaus, vähän semmoista kuvaustekstiä, mistä tässä videossa on kyse. Ja siinä on 3 pistettä, niin klikkaat siis siitä tekstistä, niin sit sä saat kokonaan näkyviin ne lisätiedot. Ja sieltä löytyy nämä kaikki linkit. Ja sitten mä laitan sinne linkkeihin myös linkin, mistä pääset nyt sitten ilmoittautumaan niiden ystävänpäivätreffeille. Sinne kyllä todella kannattaa tulla, ja vaikka sulla olisi kalenteri ihan täyteen puukattu jo ystävänpäivälle, niin kannattaa silti ilmoittautua mukaan, koska mä lähetän sitten ne materiaalit joka tapauksessa ja myös sitten tallenteen siitä tapahtumasta sulle, että voit katsoa sitten silloin, kun sulle parhaiten sopii. Mutta hei, kiitos, että olit mukana ja katsoit tänne asti. Ihania hetkiä taiteen parissa sun elämään. Nähdään taas seuraavalla videolla. Moikka!